No niin, Hannu, minkälaiset kisat noin ryhmä kakkosen SM-suunnistuskisat on? No ne on suunnistuksessa, tarkoittaa sitä, että täällä on ryhmä kakkosen ihmiset on 35 ja siitä ylhäpäin, eli veteraanisarjalaisia, lähestulkoon ikänsä suunnistaneita henkilöitä, niin mies kuin naisiskin. Joo, minkä ikäisiä on sitten vanhimmat? No niitä on ollut jopa 100-vuotiaita, mutta tällä hetkellä on joku vähän yli 90 taitaa olla vanhimmat. Okei. Okay. Mies ja nais, niin yllättävän kyllä. Ja keskimatka tarkoittaa sitä, että este on, se on hyvin nopeatempoinen kisa, että este on karsinat osalla ja sitten iltapäivällä on varsinaiset finaalit, jotka pääsee A-finaaliin, niin siellä jaetaan Suomen mestaruus, mitä liittää B-finaalista, sitten saa mainetta ja kunnia. Joo, mikä sellainen aikataulu siinä on, nämä karsinat ja finaalit, miten ne menee? No siinä on aamusella 9 hujakolla alkaa karsinat ja sitten siinä on maalin tullaan sitten jaetaan uudestaan ja oliko se nyt kahdelta suurin piirtein alkaa, yhden kahden paikkeilla alkaa sitten finaalit. Joo. Ja palkintojako siinä 4 maissa suurin piirtein. No nyt on ainutlaatuinen mahdollisuus tulla katsomaan huippusuunnistusta tuuriin. Että jos et aikaisemmin ole käynyt suunnistuskisoissa, niin nyt pääsee tutustumaan lajiin ja voi tulla vaikka koko perheen kanssa viettämään mukavaa päivää ulkosalle. Suunnistushan on ulkoilmalaji, että kannattaa sitten pukeutua ihan sään mukaan. Paikan päällä siellä harjoitusraviradalla on kahvio ja ravintola ja saa purtavaa ostaa. Ja sitten on myös tällaisia suunnistustarvikekauppoja, että jos oot vailla esimerkiksi uusia suunnistuskenkiä tai kompasseja ja muuta suunnistustavaraa, niin sinne kannattaa tulla ostoksille. Tervetuloa katsomaan suunnistuksen SM-kisoja tuuriin 21.5.